Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Torstai on aivan mielettöntä lentopalloa täynnä ja studioon ollaan saatu Valepan keskitorjo ja Markus Kaurto, tervehdys. Hyvää päivää. Miten sinä voit olla noin tyyni? Teillä on aivan mielettömän jännä peli tänään ja sä oot vaan noin rentona. Joo, lehmähermot niissä. Se on semmoista. Mites noita, saaks tommosia lehmänhermoja niinku treenattua vai onko se vaan luonteen piirre? Ei, kyllä mun luonteen piirteeseen kuuluu kyllä vähän erilaiset hermot kuin lehmähermot, mutta tällä hetkellä aamureenien jälkeen on yleensä vähän aikaa semmoinen kierrokset matalalla niin sanotusti. Tyynesti. Mites muuten toi teidän Janne, teidän päävalmentajanne Kangaskokko, niin ootko huomannut, kun jos se hermostuu, niin tekeekö se jotain, näpytteleekö se kynää tai tekeekö se niin kuin jotain tiettyjä tämmöisiä juttuja? No en ole kyllä seurannut ihan hirveästi, että kyllä se ainakin vaihtopenkkien eessä tykkää ravata pikkasen, mutta en mä mitään semmoista merkille laittanut sillä mitään semmoista tiettyä, jos hermostuttaa, että olisi. Jokaisella kuitenkin omat juttunsa on. On omat maneesinsa, mutta hyvin aina rauhalliselta ja verkkaiselta hän niin kuin näyttää, että hän ei ole semmoinen räiskyvä. Niin, onko ehkä vähän enemmän analyyttinen kuin sitten taas semmoinen, että välttämättä ihan pelkällä sillä tunteella, joka ehkä on valmentajalle ihan hyvä, ettei aina vaan niin kuin se reaktio, mikä tulee ensimmäisenä, niin pamahda pihalle. Se ei välttämättä aina johda kuitenkaan positiiviseen asioihin. Ei, sieltä voi mukavat värilliset kortitkin lävähtää, kun liikaa rupeaa riemastumaan ja ehkä se voi tarttua myöskin pelaajiin. Kuinka helposti, jos joku pelaaja on oikein jännittynyt tai hermona, niin kuinka hyvin se pystyy myös niin kuin tartuttaa sen joukkueeseen? No kyllä, se joukkuepelissä aina vähän erilaiset niin kuin mielentilat siis ympärillä vaikuttaa totta kai, että jotakuta hermostuttaa tai sitten toisinpäin, että joku niin kuin aukeaa oikein kunnolla, että niin kuin siis pystyy energiaa antaa ulospäin, niin kyllähän ne asiat, niin kuin, onhan se, mutta pelaaja varmasti, että ketkä on siinä roolissa. Esimerkiksi kun itsellä oli joskus maajoukkueessa, että sitten kun tulee semmoinen energiat lapahtaa joukkueelta, niin pistetään kentälle vähintään käymään. Ja sitten vaan niin kuin kaikki niin kuin on ollut se lupa, että sitten saa niin kuin räiskyä ja tälleen. Kyllä se niin kuin toimii vähän molemmin päin mun mielestä. Pystyy tartuttaa energiaa ja no me puhutaan paljon ehkä se, mutta tästä kuin energian syöminen sitten siinä kohtaa, että jos alkaa semmoinen mutiseminen ja lahustaminen ja pääpainuu alas. Ja kyllähän ne molemmat vaikuttaa tietenkin. On mahtavaa, voi ottaa varavirtaa aina sieltä varapatteristosta. Mites sitten yleisö? Onko koskaan niinku huomannut, että yleisö olisi ollut hermostunut? No kyllä, ehkä semmoinen, että odottava. Ehkä kyllä sieltäen ilmapiirin saattaa niin joskus aistia, että niin kuin ihmiset odottaa jotain tapahtuvaksi. Niin kuin. Myös kun on itse ollut katsomassa urheilua, niin kyllä itsestäkin huomaa, että odottaa, niin kuin, että jotain tapahtuu, mikä sitten niin kuin saa semmoitteen jonkun reaktion aikaan. Että en tiedä, ei hermostunutta tiedä, mutta kyllä sitten sekin huomaa, että sitten kun yleisö tietyllä tapaa vapautuu ja lähtee peliin mukaan, niin kyllähän yleisökin pystyy energiaa antaa niin kuin kentälle. Kyllä, se aina näkyy ja kuuluu. Näin, mutta siis illalla aivan mieletön peli. Ja viime viikolla kävitte tuolla noin Valko-Venäjällä keskiviikkona. Te siellä pelasitte. Mitä jäi pelistä mieleen? No, alkuun tiukkaa. Pari terät ja kääntyi kuitenkin lopussa vastustajalle, joka ehkä ne, jotka kaksi ekaa erää, niin pelasivat ehkä rohkeammin erään loput, että sillä mun mielestä saivat ne kaksi ekaa erää sillä rohkeudella ja ehkä vähän riskisuorituksilla onnistuivat sitten ja kolmas erä sitten meni vähän niin kuin meiltä ohi. Mutta kuitenkin saitte paljon tietoa ja vähän, että mitä kukin siellä tekee ja näin, niin nyt te olette aivan täysin valmistautuneet, ja mikä se on se sana, pidättelemättömiä. Pitelemättömiä varmaan. Aivan oikein. Niin. No joo, kyllähän totta kai valmistauduttu ja saadaan erilaista dataa ja se, että
tuommoinenkin joukkue pelaa meitä vastaan todennäköisesti eri lailla kuin mitä he pelaavat niin kuin taas omassa sarjassansa jotain vastaan ja pystyy muokkaamaan sitä vähän vastustajasta riippuen. Totta kai niin kuin taktisella puolellahan se on merkitys, että ketä vastaan pelataan milläkin lailla. Ja tuolleen niin kyllähän se taas, se kyllä toisikin päin, että kyllähän he saavat meistä niin kuin dataa ja me saadaan heistä, mutta sillähän se urheilussa, kun videoita katsellaan, niin sitähän me kaikki katsoo sieltä, että mitä se vastustaja pyrkii missäkin tilanteessa tekee. On. Mites sitten vähän yleisölle vinkkejä, että toi, ketä on semmoinen pelaaja, ketä nyt illalla kannattaa vähän niin kuin seurata, että se voi tehdä jotain jänniä kikkoja tai että sillä on jännä syöttö tai jotain muuta? Joo, niin kummasta joukkueesta. No vähän nyt niistä niin kuin vastustajista. En mä hirveästi yleensä ole tupannut vastustajia kehuun, mutta kyllähän siellä ihan hyviä pelaajia on. Ja kyllä tuossa viime pelissä niin toinen aloittava yleispelaaja niin pelasi aika stabiilisti. Ei ehkä mitään ihmesuorituksia, mutta fiksusti. Että mun mielestä he pelasivat aika fiksusti, niin kuin ei ehkä mitään niin kuin älyttömiä highlight-suorituksia muuta kuin sitten viimeisen erässä, kun heillä vapautui se peli ja meillä taas kävi vähän päinvastoin, että meni vähän niin kuin lukkoon se peli, niin siinä tilanteessa nyt tietenkin tuolla tasolla niin joukkue pystyy tekemään aika näyttäviäkin asioita, mutta kyllä sitten tiukoissa tilanteissa niin he pelasivat ehkä enemmän riskillä. No entäs sitten Valepampoista? Kenen movesia kannattaa eritoten tänään seurata? No, kyllä mä sanoin, että kaikkien, että kyllä me pyritään laittamaan niin kuin parasta tiskiä ja kun meillä on niin kuin, totta kai meillä on pakkovoittopaikka ja sitten vielä pitää niin kuin kultainen erä sen pakkovoiton päälle vielä voittaa, että se on vähän niin kuin kaksinkertainen pakkovoitto, mutta silloin kyllä mä uskon, että meidän joukkue lähtee tällä kertaa niin kuin enemmän riskiä ja paljon aggressiivisemmin peliin ja lopetetaan se katteleminen siinä, että ehkä sitä, että tullaan todennäköisesti erittäin hyvällä latauksella peliin. Kyllä, koska te olette tänään pitelemättömiä. Kyllä, pitelemättömiä. Otetaan tähän pieni kahvipaussi. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Jatketaan taas meidän lentopallotorstaita täällä studiossa. Vieraanahan meillä on Markus Kauta. Edelleen, hei. Oliko hyvää kahvia? On kyllä, vallan mainiota. Loistavaa. Hei, mites kato, kuitenkin siis tänään on suuri pelipäivä, mutta niin kuin hommat teille ei nyt todellakaan lopu tähän. Teillä on aika tiukka tää syksy. Joo, ollaan me pelattu jo. Olisiko 12 liigapeliä ja Suomen kappi ja yksi mestarien liigakarsinta. Että se on hyvä verrokki, että taisi olla vastustajilla, mestarien liigakarsinta vastustajilla taisi olla 3 vai 4 peliä alla. Että siitä voi sitten vähän peilata, että missä tahdissa nuo muut liigat seilaa. Se on hienoa, se on hienoa. Ja kato, eihän siis ei voi lauantaikaa pitää niin kuin vetää silleen niin kuin mukavasti, koska sunnuntaina teillä on ihan täys työpäivä. Team Lakkapää saapuu Veksve Areenalle. Joo, kyllä se tässä Suomessa on tullut pyörittyä sen verran näitä entisiä omia seuroja, missä on pelannut, niin on kiva aina saada vastaan. Ja kyllä siellä edelleen tuttuja kavereita, vanhoja pelikavereita pelaa. Että Hautalan Tuomas, todella hyvä kaveri muutenkin, ollaan paljon yhteyksiä. Tämmöitä vastaan aina kiva pelata. Ja sitten Lemolan Miikka pelasi kanssa samaan aikaan ja kävi Akaassa välissä pyörähtämässä ja suuntas takaisin, että siellä on tuttuja kasvoja siltä ajalta, kun mä oon itse siellä pelannut. Mitkä on parhaimpia Rovaniemen muistoja? No, kyllähän siis paikkana on mun mielestä hieno, siis Rovaniemi talvella. Onhan se äärettömän hieno paikka ja kyllä siellä aina ne semmoitteet, että no totta kai siellä on myös se, silloin kun siellä pelasi, niin se kompleksi, se niin urheiluhalli, missä on kaikki periaatteessa, mitä niin urheilijat tarvii, että hyvät, todella hyvät salit niin reenataan ja iso lentopallo, se areena, mikä siinä keskellä on ja sitten siellä on ne kaikki palautumiskeskukset, uimahallit saman rakennuksen alakerrassa, niin onhan se niin kuin paikkana niin kuin urheilijalle aika helppo paikka olla. Mutta sitten onhan se myös hieno paikka, että talvella varsinkin todella
nätti paikka ja revontulet ja kaikki tämmöitteet ja paljon lunta. Ja onhan ne silleen mielekkäitä, vaikka muuten aika synkkää, niin synkkää on, että aurinkohan siellä ei ihan hirveästi sitten talvella ole nähnyt. Hei, ja siis Rovaniemellähän on jo tällä hetkellä ihan mielettömästi lunta. On varmasti, että täällä näyttää vähän aina joku päivä sataa ja joku päivä sulaa, niin se on sitä. Se on aika iso ero, vaikka samassa maassa ollaan kuitenkin. Tuohan se Lappi, niin kuin sanoin, talvella todella mukava paikka ja hieno paikka. On. Tunnelma on kohdillaan. Mitä sä tuosta noi Lakkapään pelistä nyt odotat sunnuntailta? No, kyllä mä odotan, että he tulevat niin kuin alkukausi heillä on ollut aikamoista taaperusta, niin kyllä heillä varmaan on nälkä näyttää. Ja sitten verrattuna siihen, kun edellisen kerran pelattiin heitä vastaan, niin varmasti heidän peli on mennyt eteenpäin. Että kyllä sielläkin ihan hyviä poikia. Ymmärrettäisiin, että Hakkuri on pelannut todella hyvin tämä ulkomaalainen. Ja sitten Sippola Jani on tietenkin ollut pitkään hyvän tason passari. Hyvän tason passari ja itselle hänkin on tuttu kaveri, että mielenkiintoisia tämmöitä yksityiskohtia hän siinäkin joukossa. Kyllä, kyllä. Ja sunnuntaina sitten kanssa kaikki Vexby-areenalle katsomaan. Sitten ensi viikolla teillä on tämä kotipeliturnee, että lähdette lauantaina pelaamaan Imatralle Daxia vastaan. Että siellähän oli joku oikein tämmöinen pikkujoulutapahtuma. Niin, no, teillähän asut valmiina sävyjen puolesta. Punainen väri sopii hyvin teemaan, mutta niin. Se mun ymmärtääkseni, mitä mä oon kuullut, niin siellä pitäisi olla niin kuin hienot ja hyvät olosuhteet järjestää joku tapahtuma. Että siinä on joku toinen ottelu samalla tapahtumaan tulossa. En ole kyllä varma, mikä ottelu siellä nyt oli, mutta jonkinnäköinen ottelu. Ja tietyllä tavalla onhan se mielenkiintoinen paikka käydä katsomassa, mitä siellä on tarjota sitten niin kuin yleisö ja että varmasti tulee niin kuin sellaista porukkaa, ketä ei normaalisti ehkä niin kuin meidän peleihin, varsinkaan kotipeleihin. Että kuitenkin sen verran välimatkaa tuossa. On, ja se, että kun siellä on ihan pikkujoulut, niin siellä voi olla vähän erilainen fiilis myös siellä kentän ulkopuolella. Niin, tosiaan se, mitä siellä on järjestetty, niin se on, ja mun ymmärtääkseni siinä on niin kuin joku kylpylä-systeemi, mikä on, niin kuin, missä on jonkin tyyppinen jatkotapahtuma vissiin luotu siihen vielä ympärille. Ja varmasti on ihmisille, ketä sinne lähtee, niin mielenkiintoinen tapahtuma tulossa. Kyllä, ei muuta kuin tonttulakit matkaa ja sinne. Otetaan kuule taas vähän musiikkia tähän väliin. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Jatketaan vielä hieman juttua lentopallosta. Markus Kaurto on edelleen studiossa. Hei. Tuollahan meidän naapuripitäjässä Huittisissa kanssa LP Vampulan tytöt on pelanneet aivan mielettömästi. Joo, se mitä mä oon kuullut, niin on siellä niinku homma on kehittynyt koko ajan vuodesta toiseen. Niin on meillä poikia käynyt siellä pelejä kattoo ja on sanonut, että kyllä siellä niin kuin koko ajan paremmalta ja paremmalta on näyttänyt. Kyllä, ja heillähän on nyt niin kuin tässä mestaruusliigassa niin ihan neljän ottelun mittainen voittoputki. Ja he on myöskin LP-viestin mennyt voittamaan, että tämä on ollut kyllä varmaan aivan mieletön peli. Niin, ainakin se uutisoitiin jo näin. Jätti yllätyksenä, mutta näissä on vähän aina se, että kun pelaajat itseensä luottaa, niin se välttämättä niille pelaajille niin iso yllätys on, kuin mitä se ehkä jollekin sivusta seuraajalle saattaa. Ja lentopallo on pyörä ja se voi pyöriä mihin suuntaan vaan. Mutta ensi viikon keskiviikkona Tahto Areenalla nähdään Euroopan Challenge Cupin peli ja Lukan Volley tulee silloin pelaamaan Huittisiin. Siellä on vain 8 € lipun hinta, että nyt nähdään todella huippulentopalloa edulliseen hintaan, että Huittisissa on vähän yrittäjät kokoontuneet ja antaneet vähän latinkia, niin on kivan hintaiset liput. Joo, se tietenkin yleisöystävällinen lipun hinta ainakin kuulostaa tosi edulliselta, että
toivottavasti saavat ison porukan sinne taakseensa ja kyllä se kotiyleisö, jos se oikeasti elää sen pelissä mukaan, niin voi antaa pelille aika paljon ja lisää potkua kotijoukkoille. Kyllä, mutta ennen keskiviikon peliä me kaikki marssitaan Veksve Arenalle, koska tänään Valepa kohtaa. Soligorski. Loistavaa, ja Valepa on tänään. Pitelemätön. Loistavaa. Kiitos kovasti tästä hetkestä, Markus. Kiitoksia. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen.